Tässä Jami Kuparinen häkkiradalla täältä Cage 23. Mulla on kolmannen matsi voittaa Mikael Nyssyn, joka voitti Rasul Katavin toisessa erässä RNC:llä. Kerros vähän matsista. Ensimmäinen erä näytti menevän vähän, ehkä vähän ei niin vahvasti. Minkälaisia tunteja meni siellä kehässä oli? No pitää vähän vielä tuolla mentaliteettiä ja päänsisäisiä asioita purkaa tässä matsin jälkeen, mutta jotenkin nukuin tuon ekan erän, että se oli semmoista torkutusta pelkästään ja koppeja tuli otettua tosi kovasti. Sitten tokan erään mentäessä erätauolla siinä ripitti vähän se valmentaja, mutta myös itteen, niin että siinä tuli pointtina, että kaveri on ihan puhki. Ja siihen mä aloin sitten uskoa ja oli vaikea uskoa tokassa erässä, että kuinka puhki se tosiaan oli, ja mä aloin luottaa myös itteeni ja siihen tekemisen meininkiin ja katsoa, että kyllä se lopetus sieltä tulee. Mutta pitää sanoa, että kyllä se niin kuin uskomattoman helposti tuli kuitenkin, että Rasuli oli aivan katke, ei pistänyt yhtään vastarintaa. Näytti vähän, että teillä oli eilen tuolla punnituksessa pientä jännitteitä välissä, niin haluatko kommentoida asiaa? Joo, mä lähdin kokeilemaan tuosta pientä bad boy roolia siihen ja vähän mennä tuon psyykkeen kautta. Ja kuitenkin matsi on sekä psyykkinen että fyysinen suorite, että mä lähdin vähän ottaa sitä eroja tuonne ennakkoon. Ja en tiedä, onnistuinko siinä yhtään ollenkaan, mutta Rasulinkaan ei jäänyt mitään hampaan koloon kuitenkaan. Että tassua ei tullut vielä puristettua, mutta sen kyllä meidän tästä seuraavaksi tekemään. Rasul tuli aikamoisella hypellä tähän matsiin, että hän on aikamoinen nimi, niin jännittikö se yhtään? Ei oikeastaan, se vei multa paineita kokonaan poiespäin, vaan että se oli mulle paljon helpompi, kun toinen on hypätetty. Tykkään otella sekä kotona, mutta ennen kaikkea vieraissa myös. Ja tässä oli vähän samanlaista vastakkainasettelua, vaikka Rasulin kotona ei nyt oltukaan. Mitä sulle seuraavaksi luvassa? No en tiedä, sanoin tuohon valmentajalle, kun mä tiesin tämän matsin jo ajat sitten noin 3 kuukautta sitten, ja mun piti otella jo keväällä Rasulia vastaan. Mä oon niin kauan valmistautunut tähän näin, että mä nyt pari viikkoa haluan ajatella. Pieni tämmönen take off tähän näin, ja sitten lähdetään nuskiin uudestaan. Mikael Nyssinen.